Leica Studios 2020 Production Pictures Presents. Minun yksi parhaimpiani aluksia. Sain tän 2011 vuonna. Se on Sid Infiltrator. Siis tää on upea. Upea pakkaus. Minifigureita mulla ei ole tässä kauheasti. Yksi on rikki ja joo, siis Sid Infiltrator. Jumakautta. Aika eeppinen on. Tuolla on se sisätila, mihin menee Dark Mode. Sitten on Start Mode toinen pää. Dark Mode on kyllä käyttänyt ainoastaan vain tuota yhtä mallia, joka päätyy tällä hetkellä. Tulee käyttämään myös jossain vaiheessa kahta päätä. Siellä on flikkimisotit, jotka voi flikata. Ne on punaiset, koska pais. Pitäis hankkii kyllä tähän vähän lisämisotita, ei muuta tuu. Ai niin, sit täällä on alla nämä droidit, jotka lähtee etsimään niitä. Ja sitten on tämä speeder bike. On kyllä aika kömpelön näköinen. Sitten puhutaan, mutta no, tyylikäs siltikin. Elikkä se on siis Infiltrator. Elikkä Infiltrator. Sitten Infiltrator. Te näette ne noin. Kaikki logot on ihan sikasiistit ja kyllä. Sillä on vielä nämä. Aika sikasiisti. Mä itse pidän tästä. Minifigurit oli Padme Amidala, Panaka ja Qui-Gon ja Darth Maul. Itse asiassa mä haluaisin näyttää Darth Maulin. Siinä siis on tämä Darth Maul-minifiguri. Sillä ei ole sitä viittaa enää. Mä en muista, mihin mä sen viitan laittanut. Mä oon sitä viittaa, jos mä ois tarvinnut. Tää on niinku Dark Mode. Kyllä mulla on kaksi Dark Modea, mun pitäis... Jos onnistuisin tekemään Dark Modein kaksoisväliä, niin olisi aika kiva nyt. Tää ei onnistu. Mut siitä Darth Maul tuleekin tän Darth Maulin uutainen ruumis, koska sitten kun tää menettää jalkansa, niin... Elikkä siis tämä... Sitten oli tietenkin Qui-Gon ja se Panaka. Padme. Elikkä neljä minifiguria saat tästä pakkauksesta. Joo, siis... Mä näytin nyt vaan Darth Maulin, koska... Ja mun minifigurit on jossakin ja mä en rupea etsimään. Ja sitten mä tuun tekemään mun uuden mokin. Tuun tekemään arvostelu ja sitten tulee video.
lisää paljon videoita siis nyt YouTube-kanavalle, että mä tuun saamaan 10 000 katsojaa. Kyllä. Solidar Mouse Infiltrator.